Mira! Hei! Ai, moi. Mulla on huomenna treffit. Piti käydä vähän paitaostoksilla. Kiva. Onko kaikki hyvin? Oletteko te riidelleet Violan kanssa? Ei. Meillä on kaikki ihan hyvin. Etkä sä ole palannut niihin seuralaisjuttuihin? En. Mä oon vaan tappamassa aikaa. Mä joudun vieläkin valehtelemaan Violalle sitä, että mä oon töissä yhdellä varastolla. Mä olin just työhaastattelussa tämän paikan pomon kanssa. Me käytiin Miran kanssa just läpi tätä työkuvaa, ennen kuin sä kumpurit paikalle. Mä oon joutunut siitä lähtien, kun Benjamin näki mut siellä yhden entisen asiakkaan työpaikalla. Miksi et sä vaan sano, että sä otit lopputili? Mä haluan tuottaa pettymystä Violalle. Se on niin ylpeä, kun mulla on töitä ja mä pystyn huolehtimaan itsestäni. Hmm. Mä silti uskon, että hän pettyisi tuollaisesta. Toisin kuin jos saa tietää, että sä olet valehdellut. Ei, kun mä hankin ihan oikean työn. Sitten mä voin kertoa Violalle, että mä oon vaihtanut työpaikkaa. Please, että sä kerro Violalle. Tai Lindalle. En kerro. Mä luotan suhun ja siihen, että sä ratkaiset tämän tilanteen. Nopeasti ja parhain päin. En mä kyllä käsitä, miten Mira jaksaa käydä töissäkin kouluohella. Niin, on se varmaan aika raskasta. Mä tein samaa ammattikorkeakouluaikoina. No pitäisiköhän munkin sitten jotain töitä? Hei, opiskelu on sun työtä. Keskity siihen. Ja jos sulla on tiukkaa, niin kyllä mä jeesaan. No kun en mä haluis koko ajan olla ruinaamassa sulta rahaa. Mehän voidaan sopia, että se on vaikka laina. Maksat sit takas, kun pystyt. Mä oon tosi onnekas, että mulla on sunlainen äiti, joka auttaa ja tukee. Mä varmaan sanosta sulle tarpeeksi usein. No ei mulla ollenkaan sellainen olo, että sä olisit jotenkin epäkiitollinen. No mistä sä oot nyt sellaista saanut pääsi? No siitä, kun Miralle ei oikein oo ketään. Niin, no on se varmaan aika vaikeeta. Mut mieti, millainen selviytyjä siitä on kasvanut. Ihan sama mitä tapahtuu, niin te kyllä pärjäätte yhdessä. Mihinkään me matkustettais? No mitä mä sitä yksin mietin? Me voidaan käpertyä Miran kanssa läppäriä, kun se tulee töistä. Mm. Oispa mullakin joku, jonka kanssa suunnitella tulevia lomamatkoja. Kyllä säkin vielä löydät jonkun ihanana.